Haloo! Onks sä täällä? Terve. Terve. Oi vittu. Mitä? Mä oon aamusta asti värkännyt, mutta... Jaa. Tää on niin... Ihan oikeastaan niin vitun raskasta. Ai jaa. Niin... Millä sä tulit? Mä tulin ihan... Tuossa mä lainasin kaverilta auton, kun se on mun oma auto huollossa. Niin täytyy saada nyt siihen jotain uusia, en mä tiedä mitä ne sille värkkää. Jotain siellä... Jotain taas tulee kauhean kalliiksi tietää, mä en tiedä. Ei se mennä mun autolla. Niin joo, kahvia? No ei mä oikeastaan nyt, että kun mulla on vähän kiirus, että mä lupasin tää kamerakin antaa sitten takaisin tuossa. Mitähän se on joskus huomenna tai silloin, niin niin, että huomenna kerkeet antaa. Huomenna kerkeä antaa. Niin, en mä tiedä, pitäisikö meidän testata tuo värkki, että me voitais ottaa tietysti niin siihen dokumenttiin, niin otetaan pikku pätkä, niin kuin se aloitus siitä. Joo. Että sä niin kuin kyselet multa. Joo. Kyselet multa ja että mistä niin tää idea lähti. Joo, no otetaan vaan niin. Katsotaan niin se homma, niin... Mutta mä en nyt, että sovitaan nyt sillä lailla, että mä en nyt tiedä miten... Tässä on ihan mikkisysteemit ja kaikki viimeisen päälle. Että... No oliko siinä mikä siinä oli se ääni, oliko se 16-bittinen vai 8, muistaakseni? Kumpi tossa oli? Kyllä mä uskon, että se on 16-bittinen. 16, joo. Mutta niin, hyvä. Että sä saat nyt itse järjestellä. Katsotaan sitten siellä mettääkö mennään, että Mihin me nyt muuten oikein mennään? Sä et ole vielä mulle kertonut sitä, että mihin me oikein ollaan menossa. Eikö tää on Missä se kartta oli? Otetaan. Tää kartta on tässä ja tässä, mutta otetaan ne otetaan siihen dokumentin alkuun ja katsotaan noin karttahommat. Joo, okei. Onko se kertoa, mistä tää idea oikein lähtenyt liikenteeseen tähän meidän dokumenttiin? No, siis ennakkotehtävästähän puhutaan nyt, että koulu, että mä oon jotenkin sillä lailla, kun sanotaan, niin hirveän tyylisiä, ihmiset tekee hirveän tyylisiä ennakkotehtäviä. Että kun ajattelee, että monethan rupeaa niin keksii jotain hirveitä tarinoita. Että, joo. Siis tässä on nämä paperit, että kerro sanoin ja kuvin tarina omasta elämästäsi. Joo. Mun elämästä sanon ja kuvia. Mä ajattelin tuoda sellaisen tarinan sitten, niin kuin, joka kosketti mua hirveästi. Mä olin esikoulussa ja se oli semmonen retki, kevätretki ja me mentiin tänne Sokojan metsään, siis sitä nyt kertoo. Niin. Ja sitten siellä oli tapahtui semmoisia tietenkin asioita, tai tietenkin sen ikäisille, että me oltiin 5-6-vuotiaita, niin tiedätkö tämmöistä, että ihmiset rupesi hirveästi, tai nämä toiset kiusaa, että täällä on noitia. Niin oli joo. Sitten niin ei siinä mitään, se oli ei niitä uskonut, ja sitten mulla oli semmoisia kavereita siinä, yksi Hannu ja Kerttu, niin niillä oli mukaan kanssa tämmöisiä kokemuksia, ja puhuvat ihan tosissaan, että ne on tai että siellä olisi ollut semmoinen hirveä piparkakkutalo ja ja sitten, että siitä noidasta, että se on semmoinen, tai tää noitakka, että se on semmoinen ainakin 3 metriä hirveän iso ja karvanen. Joo. Se on varmaan ollut toi meidän naapuri-isäntä. Niin, mä en tiedä sitä ja siis eihän näitä kukaan usko. Niin, no eihän niitä kyllä. Mutta sitten tulee yö ja teltassa nukuttiin siellä, että siinä oli se esikouluopettaja ja sitten meitä oli siinä, niin tiedätkö tulee semmoinen, että sä kuulet, että täällä noitakka. Silloin se on aika paha. Se mua hirveästi, että se tuntui selkäpiissä asti, että tiedätkö, noitakka täällä. Ja nyt sä haluat todistaa sen, että sitä ei ole tai sit se on. Mä itse asiassa todistan, että mä haluan tehdä ennakkotehtävät, se on kuitenkin niin se on tosi juttu mun elämästä, joka mua koskettaa. Että ehkä kyllä mä tiedän, että sua naurattaa tämmönen asia, että mä oon ollut 5 vuotta tai 5-vuotias silloin, kun se on tapahtunut. Vittu 5-vuotias tai 50, mutta jos se tuntuu jossain sydämessä, niin se on siitä, se pitää olla aito juttu, mistä sä lähdet tekemään tätä hommaa. Täällä sä laitat. Pakko laittaa. Niin. Hei, näytätkö sitä karttaa? Missä se oikein oli tää meidän mesta? Mä silloin sitä yritin sulta kysästä, mutta niin, no, sä et oikein, mä en saanut vielä selvyyttä.
Siis näetkö sä tosta? Joo, kyllä. Niin, tää on niinku se alue, että tossa on niinku, me yövyttiin silloin. Joo, niin olikin, Mutta joo. Tää siis tässä on mielenkiintoinen juttu. Tähän suohon, niin eikö ihan oikeesti niin joku tyypit, niin oli Niin? niinku piparkakkuja, niinku muruja tekö pyytänyt. Että en mä tiedä, se voi olla ihan oikeesti, niin se voi olla totta, että sitä lähdetään kattoo. Lähdetään kattoo, että niin onko se... Niin, että... En mä yhtään epäile sitä, että eikö siellä olisi piparkakkutalo. Joo. Mutta se nyt ei ole se pääasia, että sekin on voitu syyä, että se pääasia, että se on se noidaakka siellä. Niin justi, että saadaan nyt noidalle kyytiä. Joo, ja nyt saadaan tavarat kasaan, niin päästään lähteä. Meillä on tuossa pitkä ajomatka vielä. Niin on, joo. Selvä. Se on parasta kuitenkin, että me ollaan yöllä, että tämä kaikki mikä mulle tapahtui silloin, niin se tapahtui 12 jälkeen. Joo. Että niin pyritään siihen, että ollaan paikan päällä siellä niin siinä oli se suo. Joo. Ja se suon luona. Just. Niin katsotaan, että miten homma toimii. Katsotaan paljon kelloa kun lähdetään. Yeah. Kello 9. Jaha. Ovet tiukasti lukkoon. Ovet tiukasti lukkoon. Joo. Jaa, sä et vielä nostanut näitä. Näin, nyt jaksa kaikkia Jaa, niin... Eikö meillä nyt kaikki sun kartta? Mä nostin jo takaluun. Lyö takalukko kiinni, mä nostin sinne jo evät ja systeemi. No, miten sä oot valmistautunut tähän kuvaussessioon? No en mä tiedä, mä ajattelin, että ei tässä kauan mene. Silleen tullaan ihan... Pääsee vielä kotiin saunaan sitten. Kätevästi. Saa nähdä. Jees, lähetään reissuun. Lähetään reissuun, jes. Niin, kerros jotain. Niin, tällä hetkellä me ollaan nyt menossa sinne metsään ja jännitys on aika kova. Että niin nousee muistot mieleen. Hirveästi muuttunut paikat täällä. Joo, täällä on kyllä tuntuu, että toi metsä on vaan tihentynyt mun mielestä silloin kun joskus Kakaran alla on käyty täällä. Joo, että mä en oo itse asiassa ihan varma, että minkälainen alue se nykyään on, että tuon Kartanmaan hommasin ihan hommasin tietyiltä henkilöiltä nimiä mainitsematta. Niin kuulemma maamerkin pitää vielä paikkaansa. Saa nähdä mitä tapahtuu. Kyllä tässä pikkuhiljaa alkaa kovintakin äijää kyllä nyt jännittää. Kyllä. Kyllä aikamoinen matka. Joo. Nyt me ollaan jossain. Missä me edes ollaan oikein? Tää on joku Sokoja. Mikä tää on? No tää on sitä. Se on tää ei ollut tää tie silloin Miksi tää on muuten suljettu? No mä sanoin, tätä mä epäilin. Tätä mä sanoin. Ei me ruveta nyt. Aika hiljaista, ei mä usko, että tässä nyt ketään. Ei mä arkaa pystyttää kenenkään semmoista. Tuntuu, ettei täällä kyllä ketään niin kuin näy. Miten me tehdään? Otatko sä sen vai otanko mä? Kummalla sä? Ota sä vaikka toi dokumentti. Katsotaan tuossa metsässä sitten miten vaihdellaan niitä. Niin tuleeko me hakemaan myöhemmin nyt noita yöpymiskamoja? Joo, no en mä tiedä, kun eihän me kuitenkin ei me kovin kaukana olla. Että... Mutta jos jotain mielenkiintoista löytyy. Niin. Mutta en mä usko, että me tarvitaan, kun ei tässä nyt varmaan kuitenkaan niin kauan mene. Ei. Että ei kai muuta kuin lähdetään tosta. En mä tiedä. Siellä on joku mökki. Lähdetään mennään ja kävellä tonne mettään siellä.
Joo. Siellä. Mä oon aivan varma, että tuo on sen tekemiä. Hei! Häh? Kattoo! Missä sä oot? Täällä! Ei hyvä nainen. Täällä on joku unohtanut. Joo, mä arvasin. Mä arvasin. Tiedätkö mikä toi on? Ei. Joo. Tää on just se suo. Tää on se suo, mistä mä puhuin. Joo. Tää ei oo kyllä niin iso kuin. Ei, mä uskon, että se on pienentynyt. Ja sitten tässä on se on se piparkakkutalo, pitäisi olla jossain tässä lähellä. Joo. Mutta mä en oo Onko se tää suon tuolla toisella puolella? Mutta se voi olla siellä. voidaanko me mennä sinne? Mut hei, se on hiljaa. Kuuliks sä? Mitä? Vittu, mä olin aivan varma, että se... Mä luulen, että sä kuulet omia. Ei ihan tosi. Meidän on parasta lähteä. Vittu, olisi pitänyt koskea tuohon kaikeksi. Saatana. Lähetään. Mutta pitääkö me mennä, jos me halutaan löytää se, niin... Eikö se ollut... Missä se karttaa? No sulla se nyt viimeksi oli. Mä mitään karttaa saan. Vittu, sä mitään karttaa. Vittu, aivan vissistä No mä en annan oo sen sulle. Hei. Se oli yksi kartta vaan. Vittu, se oli yksi kartta vaan. Haista vittu, saatana! No sitten. No täällä on mitään... Täällä on satana kuivaa puolukoa. Oisit sillä pyyhkinyt perseessä, ettei tarvitse saatana sitä kartalla ruveta persetä pyyhkiä. No, mikä mä sille voi, että mulla tulee hätää kesken mikä kaiken? vittu sä sille voit, että et sä voi niinku pyyhkiä? Oisit paskantanut kotona, kun lähettiin. Saatana, vittu sun kans, perkele! Mutta en mä voi sille, siis hei, Sami kuuntele nyt. Mä en voi sille mitään. Jos mä alkaa, niin sitten alkaa. No pakko mun on silloin tehdä, kun mä teen. No katsotaan sitä sun paskasta, mihin päin meidän pitää nyt lähteä täällä. Vittu saatana, perkele! Mutta jos me mennään suoraan tuota suota, niin eikö se ole aika lähellä sitä, mitä piti ollakin? Mennään suoraan. Oi vittu. Joo, mutta eikö se olisi ihan suoraan vaan tonne noin? Eikö se ole ihan suoraan vaan niin. Vittu, kun me ollaan suolla edes käytykään. Se on satana tuonne tai tuohon suuntaan, mutta mitä vittua sä niinku suosta nyt? Vittu saatana, vittu lähetään mennään nyt suolle sitten, saatana. Vittu mulla lähtee kengäksi, perkelee. Oota nyt vähän se. En mä pääsis peräs. Mitä nyt? Vitun saatana. Täällä on lisää. Perkele! Auta nyt vittu mut ylös. Vittu mut aivan. Saatana vittu. Me lähdetään ihan oikeesti vittu. Vittu me enää metriäkään tuohon suuntaan. Mutta kerran kun ollaan lähetty tänne, niin kyllä me nyt tehdään tää loppu. Tiedätkö mitä? Sulla pitää olla huomenna autot, sulla pitää olla kamerat, meillä pitää olla kaikki vittu vietynä huomiseen mennessä, niin vittu me ollaan täällä ja kellon perkele ties kuinka paljon. No ei se nyt vielä voi paljon olla. Lähdetään nyt vaan. Tossa? Mikä? No tuo vittu, oliko tuo äsken vittu? Vaan vittu Hei oota vähän! Vie nyt... Ihan tosiaan nyt vähän... Ole nyt hiljaa vähän aikaa. Vittus! Mitä nyt? On hiljaa, kato nyt vittu. Ei voi olla. Vittu se voi olla, ja mä sanoin saatana, että tää... Hei, ota kamera nyt esiin. Oh. Patse dokumentille. Ota vähän. Vittu kato, mä sanoin. Ota, mä otan tästä puun vierestä lähde ottamaan. Noidan nuoli. Onko sä valmiina? Joo, mä oon valmiina.
Tää... Siis uskomatonta, mutta totta. Tässä ei välttämättä voisi oikein koskea, mutta noidan nuoli. Tässä näkee kaikki ne, siis epäilemättä mä sanoin, että täällä on tapettu noin vitusti ihmisiä, aivan vitusti ihmisiä. Kato. Uskomatonta. Vittu! Mä en tiedä, ihan tosi, meidän pitäisi varmaan lähteä. Jos saan koskea perkele tähänkin. Uskomaton. Ja lähdetään menee ihan tossa. Tulee kohta pimeä. Kyllä musta alkaa vähättele tuntua, että mitä täältä löytyy. Vittu mä jaksan enää satana tippaakaan. Ei. Vittu mulla ja on... näin tästä ei muuten puutu se kääpiöiden, mikä se on se mökki tai mikä se on joku se kidutuskammi, mikä se on. Semmonen. Hei älä mee! Älä mee! Mitä nyt? Ei. Saatana, se on kun pirusta puhuu, niin sarve kasvaa päähän. Siis tää on just se paikka. Täällä tuossa pöntössä ollut, niin siinä on ollut noin 30 kääpiötä ja se on kiduttanut siellä. Siellä on jotain sen merkkejä tuolla pohjassa. En mä nyt ymmärrä mitään. Tiedätkö mitä tää tarkoittaa? No. En. Joo, mä arvasin. Ei, nyt mä muistan sen yhden tarinan. Se oli se, niin että joku silloin niinku katoaa mukaan, kun tän näkee. Mutta... No ei se, mä usko, että se mikään mukaan. Että kyllä mä uskon, että vittu pitäisikö me mennä takaisin. No ei, se on kyllä jotain sun omia juttuja näitä. Nyt tässä kukaan ala katoamaan tässä vaiheessa. Niin jatketaan. Hei, tiedätkö mitä? Vittu tuolla se hauta. Täällä on se hautapaikka. Teemu! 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 Vittu! Teemu! Anteeksi. Vittu, ei tässä näin pitänyt. Jos joku löytää nyt tämän kameran, niin... Pyydän anteeksi. Annelilta ja Matilta. Anteeksi. Teemu. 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 Teemu vasta. Teemu. Teemu. Teemu! Vittu.
vittu Teemu vastaan. Ei jumalauta. Vitu saatana noita lennä vittu.